Ei oo. Just näin. Vitun kusimulkku siinä. Kiitos. Hiukset ihan päin persettä. Kiitos kun huomasit. Muistan kun koskettelin tuota johtajaa kerran saunassa kaljan ääressä. Makkarat kourassa. Toistemme makkarat. Sinäkin siinä. Ei mulla susta mitään pahaa sanottavaa. Näytän parsakaalille. Minä olen Jaan. Oi vittu! Sinäkin siellä. Se olen minä! Moikka! Mä oon Markku. Markku. Oot ihan kauhea, Markku. Mitä? Ihan vittu mä raiskaan sun oikeesti, koska näin perseet. Äiti! Hakkaan sut ihan oikeesti. Sä heilutat mua mun päästä. Mä tosi ihana vieraan. Syön perunaa. Eli syöks mä sitten petua? Mä syön perunaa. Täällä ei saa syödä. Nam nam. Mulla se sun vitun perunas nyt heti. Joo. Vitun kannipaali, kun syöt perunoit oikeesti. Mihin sun silmät meni? Ai saatana. Siellä se juoksee. Ai saatana. Meni nilkka poikki. Pitäisikö meidän auttaa? No ei. Oi kattokaa. Hevosia ja masentuneita. Ne vihdoin viedään hoitoon täältä. Tässä on mun serkku. Minä syön lusikasta. Lisää mä tykkään, kun sä puhut. Joku söi mun haarukan. Vai ei? Niin mä muistan. Kerran vuonna nakkia muusi. Mä ja mun mummi käytiin kerran kalassa. Eikä. Ei voi olla. Siinä meni mun mummi. Söikö se haarukka? Anna haukkuu. Naudakoira. Tiedätkö mitä mä tein sun mummin kanssa? Mitä? Tuli vaan mieleen. Sä et mun mummiin koske. Hyi, häpeä. Me nähtiin silloin kerran siellä saunan takana. Sillä oli ihan vitun hyvä perse. Otsais nähnyt sitä? Siis, oi. Se oli niin muhkea. Voitetaanko matsi? Se, joka voittaa, saa sun mummin. Mitä mä mun mummilla teen? Se kuoli jo. A beautiful girl. Tosi hieno persona sulla. Tykkään paljon. Ja siis tosiaan, lähdeks saunan taakse? Tai siis Sauli on mun serkku. Tirlanda. Hiuksia. Älä koske mun hiuksia. Koskin jo. Herkele. Et sä mua enää estä. Kato nyt sä kakkasit Marinista. Ihan kauheata oikeesti. Älä vittu, se oli just pesty. Ei vittu, mä en jaksa enää. Mä vedän enää kännejä kertaakaan. Minulla on sinulle ruokaa. Haista naisen! Au, minulla sattui minun perseeni. Meni kiviä. Sämpylä! Se on sämpylä! Okei, saat sen sitten. Mä en halua sun kuollaista sämpylässä. Tässä sinulle kaljaa lisää. Anna tänne se pullo! Mitä helvettiä te teette? Minun sämpylä! Annoin vain tälle tytölle ruokaa. Minä tukeudun. Sammuminen. Oi vittu, muna oikeesti, lopeta. Nää. Joo, kiitos kun nostit sen pois siitä. Mä en oikeesti kauhean painava. Juu, ei Sinullainen pikku räpäle osaa sitä, niin minä isona naisena tästä vähän sinua autan. Minä osaan kävellä itekin. Et osaa. Komppaniassa herätys. Tänään meidät hirtet. Ei rimpoilla siellä. Meidät hirtetään. Katso nyt noita uusia hirsipuita. Pitäis puuta enemmän oli. Kuusi mänty. Kuusi. Minä hirttäydyin väärinpäin. Lauta, etkö sä älyä miten tuo toimii? Ihan En. väärinpäin oot siinä. En oo tappanut itteni aikaisemmin niin autaa. Vau, sulla on hieno käsi. Tosi ihana. Jos sä tiput, mä otan kopin. En mä saa kiinni, mutta mä voin aina yrittää. Minua pelottaa. Kaikki on ihan hyvin. Tästä vaan. Veivistä. Noni, vihdoin. Aika kuolla. Noni, kato kun mä osaan. Haa! Ai vittu! Mikä söpö? Ihminen tuolla kulmassa. Älä yritä iskeä mua. Sille tuli aivovamma. Mikä aivovauva? Mikä lääkäriin? Sut siellä käytettiin. Uudestaan. Särkylääke puuttuu. Et pääse uudestaan. Vammasta. Mitä jos mulla onkin aivoverenvuoto? Et mitä jos mä kuolen tähän, jos mulla on joku Eikö, että mä yritin itsemurhaa äsken? Oot ihan paska tekee sitä. Niin onkin! Ei ole minun laji tämä itsemurhan tekeminen. Miksi minä sanon vaikka kirvestä? Purraa joku kaula auki vaikka. Se oli hauskaa. Ei se oo mitään, meidät käskytetään tekee. Se on teet ihan väärin. Älä selitä noin. Haluaa minä äsken kukaan jättää enää mukaan.
Terve! Kuka vittu sä oot?